Oletko sinä haaveillut kodista, jonka ympärille levittäytyvät laajat viheralueet ja metsät? Oletko unelmoinut arkkitehtuuriltaan ja laadultaan korkealuokkaisesta asunnosta? Hyrylän vanha varuskunta-alue herää tulevaisuudessa uuteen kukoistukseensa. Alueen kulttuurihistoriallisesti arvokkaat rakennukset, taideteokset ja yhteisölliseen ajanviettoon sopivat aukiot tekevät Rykmentin puistosta ainutlaatuisen asuinalueen. Ympäristön ja luonnon kunnioitus ovat Rykmentin puiston rakentamisessa keskeisellä sijalla. Rykmentin puisto on yksi pääkaupunkiseudun merkittävimmistä uusista asuinalueista, joka rakentuu Tuusulaan seuraavan 30 vuoden aikana. Rykmentin puiston mielenkiintoinen historia, upea luonto ja kattavat palvelut tekevät alueesta houkuttelevan kenelle tahansa. Rykmentin puistosta löydät itsellesi sopivan, persoonallisen kodin. Tutustu lisää hankkeeseen osoitteessa www.rykmentinpuisto.fi. Jotkut unelmat voivat toteutua.